Lasten kasvatus on aika rasittavaa puuhaa. Se on stressaavaa. Se kuluttaa. Se vie aikaa. Se aiheuttaa harmaita hiuksia. Se on paljon rasittavampaa kuin mitä sä luulit. Silloin, kun sä päätit, että meille tulee baby. Sitten sä huomaat, että niillä on eri kausia, niillä on uhmaikiä, niillä on jatkuvaa uhmaikä. Ne ei tee niin kuin sä haluut. Ja sit sun puolison kanssa pitää vielä ruveta rähjäämään. Mä en jaksa tätä. Mä tuun hulluksi näiden kakaroiden kanssa. Ja varsinkin ton puolisoni kanssa. Meidän kannattaa opiskella ratkaisukeskeistä lastenkasvatuspsykologiaa itsemme takia. Ei niiden lasten takia, vaan itsemme takia. Sä haluat, että sulla on kiva niiden lasten kanssa. Sä haluat, että se sujuu sen puolison kanssa. Sä et sä halu stressiä niistä kakaroista lapsista. Opiskellaan muutamia yksinkertaisia asioita. Kaikki liittyy kommunikaatioon. Opit löytämään parempia tapoja vaikuttaa lapseen. Parempia tapoja olla yhteistyössä muiden aikuisten kanssa. Parempia tapoja hoitaa niitä tilanteita, missä yleensä rankaistaan lapsia. Sä alat itse voimaan paljon paremmin. Ja sun hyvinvointi heijastuu niihin lapsiin. Sen takia kannattaa.